Aska-tehtaalla. Ei, kiitos mulle. Kato, mä oon vähän niinku duunissa. Jaa, sä näköjään kaadoit jo. No, voin mä tietty vähän maistaa. Eikö pistä siihen isompaan tuoppiin ja... Joo, voit laittaa joka laatuun sekaisin. Kato, punkusuhteen mä en oo mitenkään liian grantti. Mitä perkelettä? Mitä sä Piipponen täällä touhuut? Lähetys on käynnissä ja sä vaan dokaat täällä. Ei kun mä vaan kato vähän maistelen, kun täällä on ilmainen tutustuminen tällaisiin espanjalaisiin luomuviineihin. Näissä on jotenkin kompensoitu toi hiilijalan jälki tai mikä se on. Hei, meillä on tää lähetys käynnissä ja sun piti mennä hakemaan sitä haastateltavaa, eli Särkijärven tapahtumatuottajat ryn varatoiminnan johtaja Kalevi Pikkaraista. Sitten paitsi dokatan säkin aina. Eri juttu. Mut ok, mä meen. Mut hei, pysy tässä, niin mä tuun kohta takas. Ja vauhdilla kanssa, ja anna se muki mulle. Ja hei, jos meikäläinen nyt ottaa muutaman loiventavan, että hannut ei studaa niin pahasti, niin se on pelkästään imago-kysymys. Minkä mä sille mahdan, että kundit raahas mut pelkeä puol väkisin jatkoille eilisen keikan jälkeen. Sitä paitsi meissä on se ero, että tää on mulle vähän niinku kutsumusammatti tai jopa elämäntapa. Joten jos siitä nyt sattuu saamaan fyrkkaa toisena, että näyttää lärvinsä niin, ja vetää pari biisiä, niin ei se siitä vielä duunia tee. No mut maistetaan nyt tätä funkkua. Ei muuten lainkaan paskempaa. Hei Kimma, annat sä sen koko flindan siitä ylähyllyltä, niin ei tuu turhaa tiskiä. No niin, laitetaan homma käyntiin, eli toivotetaan kaikki kuuntelijat tervetulleeksi mukaan tähän Aska-tehtaalla podcastin pariin. Ja tää lähetetään tällä kertaa täältä Särkijärven upoudesta kulttuurikeskuksesta. Täällä on meneillään järjestyksessä ensimmäinen Andalusian yöt-niminen poikkikulttuurinen taidetapahtuma. Eli espanjalaissävytteistä ohjelmaa on luvassa runsaasti. Kun tsiikaa tätä esitettä, niin lukuisten ruoka- ja juomapisteiden lisäksi luvassa on ainakin tulen nielentää, vartalomaalausta ja perheen pienimmille poniajeluun. Lisäksi alueella viihdyttää lähes aito espanjalainen flamenco-yhtiö Los Limpios Atras. Tässä kun vielä odotellaan, että juontajakollega ja alivuokralainen Taisto Tappi Piipponen, jota jossain piirissä kutsutaan myös Pakilan panokoneeksi, löytää vieraan kanssa tänne paikalle, niin voitaisiin oikeastaan kuunnella hetki tuota äsken mainitsemani Los Limpios Atras-yhtyettä. Ja tää Flindahan onkin jo näköjään tyhjä. Hei Kimma, annat se vielä toisen pullon. Kun aamuisin heräät vavisten, darrassa posliinipönttöä rukoillen. Päässä jyskyttää soittopikuukkojen ja pelkät illasta tulevan viimeisen. Muistikuvia ei ensimmäistäkään ole illasta jäljellä yhtäkään. Onko jatkolle jääty pyörimään, kuinka taksin on päästy ryömimään? Me lähibaarissa uudesti synnytään. Siellä aina on monta ystävää. Ja aina joku juo, ja aina joku bailaa ja rahat. Jos loppuu, niin joku kyllä lainaa. Kyllä sitä vielä yhdet kestää, nostetaan vaan ja meitä voi estää. Ei portsari, poliisi, ei henkilökunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. Kyllä sitä vielä yhdet kestää, nostetaan vaan ja meitä voi estää. Ei vouti, ei vaimo, ei perikunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. Jos monta kertaa on mokannut ja senkin päälle vielä hieman dokannut, muijan ja koiran haukunnan kuunnellut, kun on lopulta kotiinsa horjunut. Kavereiden rivit kun harvenee, pullon henki juoppoja varjelee. Elon tiellä täällä kun luistelee, lisäjuomalla vanhakin nuorenee. Me lähibaarissa uudesti synnytään. Siellä aina on monta
monta ystävää. Ja aina joku juo, ja aina joku bailaa. Ja rahat jos loppuu, niin joku kyllä lainaa. Hyvä sitä vielä yhden kestää, nostetaan vaan ja ei meitä voi estää. Ei portsari, poliisi, ei henkilökunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. Hyvä sitä vielä yhden kestää, nostetaan vaan ja ei meitä voi estää. Ei vouti, ei vaimo, ei perikunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. Kyllä sitä vielä yhden kestää, nostetaan vaan ja ei meitä voi estää. Ei portsari, poliisi, ei henkilökunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. Kyllä sitä vielä yhden kestää, nostetaan vaan ja ei meitä voi estää. Ei vouti, ei vaimo, ei perikunta, kun juoppojen taivaasta nähdään unta. No niin, nyt tänne paikalle on saatu Särkijärven tapahtumatuottajat ry varatoiminnan johtaja Kalevi Pikkarainen. Ihan aluksi kuulijat varmaan haluaa tietää, että mistä tämä Andalusia yötapahtuma on saanut niin kuin alkunsa. Bienvenido Tocuentes, eli kaikille ihanille senioriitoille ja erityisesti kompreseille fantsua Andalusiaan yötä. Mä sain tän idean, kun mä olin viime talvena tapaamassa mun lukioaikaista kirjeenvaihtokaveria Juania Malagassa. Oli kuule niin ihanan rentouttava reissu, että mä halusin tuoda sen espanjalaisen kiihkon ja intohimon myös meille Särkijärvelle. Älä perkele. Joo, kuule, siellä meillä Juanin kanssa riitti perinää ja hyllyilyä ja pyllyilyä koko viikoksi. No mut hei, kuitenkin jos sä kertoisit vähän tästä tapahtumasta, etkä pelkästään lomamuistosta. No kuule, mä olen esimerkiksi itse tuottanut tän kaiken fantastisen väriloiston tänne kulttuurikeskukseen. Näköjään joo. Ja ihan itse tehnyt nämä mahtavat kukka-asetelmat vanhan andalusialaisen perimätiedon mukaan. Eiks oo fantsut värit? Ai nää puskat vai? Siis mitä helvettiä, näähän on muovikukki. Hypse! Älä nyt takerru pikkuseikkoihin, vaan unohda kaikki estot ja anna vaistosi viedä. Ei, älä nyt perkele, pidä ne handut siellä toisella puolella. Ja mun mikki et ainakaan koske, sitä viiniä voit toki vähän tarjota. No siinä sulle oikein iso tuoppi espanjalaista lemmejuomaa, joka saa veren syöksymään juuri sinne oikeaan paikkaan. No niin, me ollaan siis Särkijärven upouudessa kulttuurikeskuksessa, missä parhaillaan on menossa Andalusian yöt-niminen tapahtuma. Yksi sen pääorganisaattoreista on Särkijärven tapahtumatuottajat ry varatoiminnan johtaja Kalevi Pikkarainen, jonka kanssa jutustellaan tässä vielä hetki. Täällä on illan mittaan luvassa myös jonkinlainen kilpailu. Joo, kuule, mä olen ihan itse suunnitellut tapahtuman kruunuksi paras pyllykilpailu. No niin. Mut tää on vaan miehille. No ei helvetti, niinpä tietysti. Juu, ja kuule, me halutaan poistaa sukupuolisyrjintää, ja sen takia tää on vaan tosimiehille. Kun naisille on jo valmiiksi jos vaikka mitä missiä fitnesskisoja täällä Särkijärvellä, mut meille tosimiehille ei ole kuin tylsää puulaakin futista ja sählyä. Niin mä ajattelin, että annetaan kerrankin miesten loistaa ja esitellä parhaita puoliaan. Ja mä itse toimin tuomariston puheenjohtajana ja kruunaan paras pyllykisan voittajan. No totta kai niin.
Miten muuten haluisit sä osallistua kans tähän kisaan? Sulla näyttääkin olevan oikein futaajan kiinteät pakarot. Joo, kiitos, mutta jos annetaan kuitenkin sen olla tällä kertaa. Mutta tää loppuu vielä, siis nyt on jäänyt hieman epäselväksi se, että liittyykö tää sun asuste myös jotenkin tähän itse tapahtumaan? Sullahan on tollanen jonkinlainen kukkakuvioinen kaapu. Onks toi perkele naisten hame? Ai sä huomasit, eikö se oo ihana? Kokeile tätä silkin pehmeää kangasta. No joo, on se pehmeä, mutta liittyykö toi hame jotenkin nyt niinku Andalisen yöt tapahtumaan? No ei tieteskään. Paitsi että mä olen saanut tän Huonilta joululahjaksi ja se on aitoa Malagan silkkiä. Just. Eiks tää puekin mua hyvin? Hei, katso kun se istuu täältä takaa. No joo, kieltämättä aika tyköistuva näyttää olevan. Sä voit vaikka koittaa, kuinka se suorastaan imeytyy mun pakaroihin. No rohkeesti vaan, rohkeesti vaan. Ei kun annetaan nyt olla. Mä täällä lähteä nyt etsiä sitä tappia jostain. Koita rohkeasti vaan, katsos meillä täällä Sörkijärvellä on sanonta, että tosimies pukeutuu vaikka hameeseen. Kuuntelit juuri onnistuneesti Arska-tehtaalla podcastia. Seuraava jakso on kuunneltavissa heti kun se valmistuu. Lopuksi vielä aktiivinen finaali, eli hiljennymme kuuntelemaan Aarne Tenkasen kolumnia. Vaikka kaikki tulee nyt nousemaan, kaikki tuotteet ja tarvikkeet, elintarvikkeet ihan perkeleesti, niin mä sain kuulla tämmöiset, että viinan hinta tulee laskea reippaasti ja lääkärit hieroo totta kai käsiä, kun duunit lisääntyy. Mun mummo vainaa varmaan pyörähtää montossaa, kun hänen ammattikunta tulee varmaan kuolee lopullisesti. Kukapa sitä enää pimeätä viinaa ostaa, jos kossupullo maksaa kaupasalle 10. Vaikuttaa se tietysti meidän esiintyvien taiteilijoidenkin liksoihin. Jos ravintolat pudottaa kossukolan hintaa nykyisestä noin 800 eurosta esimerkiksi 6 euroa, niin se tarkoittaa mun palkalliseen putoamista noin 33,3%. Voisi tietysti olla, että jengi tarjoaa mun keikolla 30 kossukolaa entisen 20 sijaan. Siis se pysyisi kuin suhde samana. Yksi, mikä ainakin meikäläistä ihmetyttää, on tämä viinantuontirumba Euroopasta. Nyt sitä saa tuoda pakettiautolla tai rekolla, jos vaan tulli päästää sut läpi. Sitten siellä pari ihmistä päättää, että tuot sä se omiin tarpeisiin vai myytäväksi. Mistä ne pari ihmistä voi tietää, kuinka paljon minä tarvitsen viinaksi omiin tarpeisiin. Toisaalta jos joku kuskaa täysperävaunun rekalla saksalaista vodkaa, niin tuskin se mikään kotibileesi on menossa, paitsi jos kyse on mun bileistä. Sitten jos ravintolat tekee niin kuin ne on uhannut, että ne ei laske viinahintoja, niin tässä tapahtuu pallo johonkin 70-luvulle. Porukat rupeaa kantaa hihoissa omat hylsyt raflaa ja ostaa pelkkää kokista. Toisaalta siinähän limunkulutus nousee ja hammaslääkärit taas hieroo käsiensä. Eli kävi niin tai näin, niin aina joku hieroo käsiensä. Arska-tehtaalla.